Huhtikuun 10. päivänä 1873 syntyi Yliveskan Niemelän kylällä Kallion talossa poika. Kasteessa poika sai nimekseen Gustav Mikon poika. Keväällä 1886 Gustav sai kansakoulun päästä todistuksen. Gustavan täti Anttuuna patisteli poikaa Raaheen keskikouluun, jonne Gustavan tie sitten vei. Raahessa Kyösti oli 3 vuotta, josta siirtyi Oulun lyseoon. Kyösti suoritti 6 luokkaa lyseossa ja siirtyi sen jälkeen Nivalaan Anttuna tädin omistamaan Heikkilän tilan isännäksi. Kyösti suoritti asevelvollisuutensa kesäisin järjestetyissä reserviharjoituksissa. Joulukuun 9. päivänä 1904 avatuille valtiopäiville Kyösti Kallio saapui ensi kerran talonpoikaiskansan edustajana. Ansiokas toiminta kansanedustajana vei Kyösti Kallion myös ministeriksi ja moneen otteeseen myös pääministeriksi. Eduskunnan puhemiehenä Kyösti Kallio toimi kaikkiaan 15 valtiopäivillä. Eduskunnan jäsenenä Kyösti Kallio oli kaikilla valtiopäivillä yksikamarisen eduskunnan alusta presidentiksi valitsemiseen asti. Helmikuun 1937 vaaleissa Kyösti Kallio valittiin tasavallan presidentiksi. Kymmenes 1913 tulee kuluneeksi 140 vuotta presidentti Kyösti Kallion syntymästä. Hän syntyi Ylivieskassa. Näin Kontion sukuun kuuluvana minua kiinnostaisi tietää, mitä tämän päivän työssäkäyville ihmisille merkitsee Kyösti Kallion perintö. Sivistysjohtaja Kai Perttu, mikä Kyösti Kallion perinnössä sinua on puhutellut? Minusta ajatus siitä, että tämän suomalaisen yhteiskunnan pitäisi olla tasa-arvoinen yhteiskunta ja tuo Kyösti Kallion ajatus siitä tasa-arvoista yhteiskunnasta kiteytyy oikeastaan 2 eri päivämäärää, joilla ajallisesti on noin 20 vuotta eroa. Eli kun kansalaissota päättyi 1918, hän piti puheen, jossa hän totesi, asetti tavoitteen, että suomalainen yhteiskunta on rakennettava sellaiseksi, että ei ole punaisia eikä valkoisia, vaan on isänmaataan rakastavia kansalaisia. Tämän saman ajatuksen tavoitteen hän esitti myös, kun hän tuli valittua presidentiksi. Minusta tässä on sellainen suuri viisaus. Millä tavalla sinä sitä tähän päivään soveltaisit? No, tänä päivänä, jos minä ajattelen, että minkälainen on suomalainen yhteiskunta, niin meidän yhteiskuntamme on kyllä perustaltaan tasa-arvoinen, mutta kun me katsomme ympärillemme, niin me näemme, että ääripäät kuitenkin hyvinvoinnin taloudellisen ikään kuin tuloksen jakautumisen osalta ovat aika kaukana toisistaan. Siinä näen, että koulutuksella ja sivistyksellä yleensäkin on aika iso rooli ja tehtävä olla tässä kohtaa lisäämässä tasa-arvoisuutta. Eli tässä presidentti Kyösti Kallion perintöä tähän päivään. Näin ainakin itse ajattelen. Kiitoksia sivistysjohtaja Kai Perttu. Kiitoksia. Kotiseutuneuvos Oiva Luhtasela, te olette tutkineet näitä asioita. Mikä teidän mielestänne presidentti Kyösti Kallion merkitys Kalajokilaaksolle ja koko Suomelle oli? Kallio oli valtakunnallinen politiikko, yleispolitiikko, ja silloin tämä alueellinen vaikutus jää vähäisemmäksi, koska kokonaisuutta pitää katsoa, ja se oli, tämä kokonaisuuden katsominen oli Kallion vahva tekijä, vahvuus. Ja toisaalta se perustui tähän Kalajokilaakson kulttuuriperintöön, tasapuolisuuteen, demokraattisuuteen. Ja tietenkin, jos ajatellaan konkreettisia asioita sitten Kalajokilaakson osalta, niin yksi tärkeä asia oli tämä poikittaisradan rakentaminen Ylivieska-Iisalmi. Hän oli silloin ministerinä vaikuttamassa siihen ratkaisevasti ja myöskin sen nopeaan toteuttamiseen.
Ja se taas on sellainen asia, että se on vaikuttanut tietysti koko Jokilaakson talouselämään. Mutta nimenomaan Ylivieskalle se oli selvä iso asia, koska siinä Ylivieskalta tuli risteysasema ja se taas johti moneen mutkaan ja ajan kuluessa siihen, että Ylivieskasta tuli kaupunki ja alueellinen keskus. Ja tähän valtakunnallisuuteen sitten Kallio tunnetaan yksi hänen ajamassa laki Lex Kalliona, torpparivapautuksen, minä sanoisin toinen vaihe. Ja se taas oli maataloudelle täällä iso tekijä, nimenomaan koska tämä on voimakas maatalousalue vieläkin. Ja tietenkin se oli tärkeää myös koko maalle, Etelä-Suomen kiistellyille alueille. Presidentti Kyösti Kallio on syntynyt Ylivieskassa Niemelän kylässä. Onko Ylivieska mielestäsi huomioinut tarpeeksi sitä, että tämä on presidentti Kallion synnyin kaupunki? Muistaakseni hänen syntymänsä 100-vuotisjuhlaa olit juhlistamassa ja puuhaamassa erästä muistomerkkiä. Niin, kaupungintalon edustalla on tämä ylivieskalaisvoimin ja nivalalaisvoimin, Onni Vähäkangas ja Risto Saalasti, aikaansaatu muistomerkki, jykevä kivi, joka kulminoituu terävään huippukärkeen presidenttiyteen. Tietenkin häntä olisi voinut muistaa myöskin näköispatsaalla, mutta en minä sille niin isoa arvoa anna. Kotitalo jouduttiin hävittämään, koska se oli vanha ja sitä ei olisi ollut ja tämmöiseksi käyntikohteeksi. Pidetään vain huoli Kalliosta siinä, että hänen elämäasenteitaan kunnioitetaan ja vaalitaan. Tässä muistomerkissä siihen viitataan ja myös hänen näillä ajatuksillaan on ihan kantavuutta tähän päiväänkin. On, sillä siinä on tämä Kallion demokraattisen toiminnan lähtökohta, se ydinasia, kristallisoituminen, jossa puhutaan lain kunnioittamisesta, se on tärkeä asia ja lain noudattamista. Ja se näkyy hänen koko tässä elämäntyössään. Ja eikö sillä vai ole merkitystä tänäkin päivänä, kun puhutaan näistä veroparatiiseista puhutaan ja politiikkojen yksityiselämästä. Oikein paljon kiitoksia kotiseutuneuvos Oiva Luhtasela. Kiitos paljon.